Oikein hyvää päivää katsoa. Tänään me pelataan Red Match 2. Nyt me etsitään ottelu. Me voitais mennä tämmöiseen kenttään kuin CSK. Täällä on aika paljon ihmisiä näköjään. Ja tää on vähän samantyyppinen kuin CS, mutta vähän huonompi versio oikeastaan. Me voitais olla punaisia. Ai ei kuole. Mennäänpäs ylös äkkiä. Katsotaan. Siellä. Ei, nyt kuoltiin taas. Ja tästä tulee sitten sarja, että tätä tulee pelaamaan minä ja Santtu. Näköjään toi matsi loppu. Voitais mennä Map Dust 2, jos se tulis. Saa nähdä tuleeko. Voi olla ei tai tule. Näköjään. No niin, mennään punaiseen tiimiin. Tää on vähän tämmönen niinku CS:GO-mainen. Ei se vaikeampi peli oikeastaan. Mutta yksi OP-ase on haulikot. Nää on aika OP:ta nää haulikot. Nyt vähän kuuluu ehkä Spacein hakkaamista. Sain tapettua yhden. Kokeillaanpa rifleä. Kokeillaan 360, jos siellä olisi. No, eipä kokeillakaan näköjään kuulu. Mutta tässä näköjään pystyy tähän 360 flipiin. Mutta ei onnistumatta. Nyt siellä oli yksi. No, kuolti. Otetaan perus AK käyttöön. Saatiin headshottia sieltä. Ai ei, nyt kuoltiin tolle. Ai, kuoltiin taas. Voitais mennä. Meillä on pari tappoa, niin mennään. Oho. Nyt ei jonkun takia. Noniin. Eläimiä voitais ostaa 3, noniin. Nyt meillä on 75 suojaus HP:tä tai mikä toi nyt onkaan. Saatiin yksi tapettua. Eli tänne laittaa nopeus. Yksi nopeus, niin ollaan vähän nopeampia. Ei pystytty tolle automaattisesti hoitamaan tota. Ai, kuoltiin taas. Ei oo yhtään noita pisteitä, että voitais ostaa meille ostaa noita lisää noita nyt kestää kauan, mutta siis noita niinku hyppyjä tämmösiä
lisää. Nyt siirrytään punaisen tiimiin. Nyt otetaan revolveri käyttöön. Katsotaan saanko tappua. Ai. No ei näköjään saatu. Onko mä? Ei. Ja jos joku ei ymmärtänyt äsken mitä mä tarkoitin, niin näitä, niin mulla on toi 0. Ai. Teen 75 HP:tä näköjään. Katsotaan tästä. Ai. Sain tapettua kuitenkin, mutta kuolin samaan aikaan. Semmonen ero tuli. Ai. Akilles jänne sai mut tapettua niin sanotusti. Sitten voitais kokeilla haulikolla. Mä voin kokeilla pääsinkö mä ees Aalle ilman että mä kuolisin. Ja tämähän kenttä matkii ihan ilmiselvästi CSGO Dust 2. Mutta tää on vaan vähän huonompi. Tänne. Mulla on näköjään 13 elämää, en tiedä mistä se lähtee, mutta näköjään. Tuolla taas oli. En saanut tapettua näköjään. Tuolla on. Tää on aika hauska, kun miten tästä saatu kopio siitä oikeasta CSGOsta. Mutta hei. Tää video voisi olla nyt tässä, kun päästiin nyt tuo peli pelattua, niin ei varmaan muuta kuin moro.